No niin, no niin, no niin. Hyvää iltaa kaikille. Tänään lähdetään kylälle vaihteeksi. Mitä? Nyt on Teemon paketti siellä. Saadaan moottori. Ja sitten kylällä olisi pari paskakaivoa, mitkä pitäisi tyhjentää, niin saadaan sitten viriosia. Nyt vissi voi ottaa tuosta tuo tilauslomakikki, vai mikä tuo kauppalista, niin sanotusti voi ottaa mukaan täältä lehdestä. Eli tilataan viriosia, niin voidaan sitten päihittää se Teemon poika. Mutta niin. Eli tuo halutaan ehdottomasti. Se on niin halpaa. Sitten halutaan tuo kaasari. Mä kun liittyy tavallaan toisiinsa, niin se on hyvä. Vaimenia meillä on. Tuota nyt vauhtipyörän rupeen laittamaan, kun kone on kasattu muuten. Tuli puhe ottaa tämä. Eli tämä on meidän niin kuin tavallaan se pääsy. En miten mä sanoisin, että niin kuin, ei pääsy, vaan niinku... No, pääpointti tavallaan tuo sitten. Mulla tullaan sitten kaatamaan Teemon poika. Ja tietenkin korjaamalla otetaan hyvät säännöt siihen auttoon. Niin niillä pitäisi päihittää se kyllä. Eli kyytiin tuo sitten rööki huulleen. Nyt täällä on ilta jo, mutta... Ei pelaa vielä, vaikka mä ajan illaksi tuohon. Kuitenkin fatiikua on aika täynnä. Sitten ollaan tuolla kylällä, niin vielä enemmän on kelloja. Ja sitten vaan nukuuttaan tuossa noin. Ja on melkein aamu suoraan, niin tulee nyt tänne jäädä niinku nukkumaan tänne. Mutta oli hyvä, että tämä paska tuli, jos tämä lähtee käyntiin. Viimeksi oli aika paljon ongelmia sillä kylällä, kun lähettiin. Ja sitten niinku varmaan mitähän meillä meni. Melkein 10 minuuttia sai, että päästiin niinku liikkeelle tämän paskan kanssa. Se on sama homma, kun tämä nyt tekee tähän juttuun. Mä en tiedä, kun roska ei liiku mihinkään. Ja kyllä se muuten liikkuu yllättävän hyvin nyt. Ei tee sitä tökkimistä, mitä yleensä tekee. Se on noin nopeasti hoiti hyvää. Kerrankin paskarikka niinku yllättää niinku hyvällä tavalla. Mutta niin. Pitäis nyt tähän alkuun muuta sanoa. Eipä nyt ole hirveesti muuta, kun että... Luvassa on meikäläisellä pitkä jakso tänään. En tiedä, onko se videolla niin pitkä, koska joutuu kuitenkin matkoja leikkaamaan, mutta... No katsotaan mitä nyt tulee, ei missään mitään sanottavaa tähän mulla ollut. Niin kuin tämmöstä muuta tärkeää, niin palataan tuolla kylällä sitten, tai tossa jos tulee kuratsia. No joo, vielä tämmönen välikatsaus tuli mieleen, että kauppahan niin kuin tavallaan... Tää nyt täyttyy torstaisi. Nyt pitää sitä muistaa kahtoa, onko meillä sitten niin kuin sitä röökit kaikki täyttynyt. Eli niin kuin kusettaako peli vaan ei sitten, torstaisia se taitaa niin kuin täyttyä. Tuli meille, kun mä tuossa röökin taas poltin, että nehän loppuu kohta kesken, niin me on pakko saada röökiä melkein. Vaikka nyt pupista kyllä saa, mutta ne on sitten irtotavaraa, että ei saa se kauppakassi, se on ärsyttävä. Ja vähän kalliin pitäisi olla tuolla pupissa, mutta niin. Katsotaanko se tutka. En verran vielä nähdään sitten. Lähteekö kortti vai? Ei. Tämä reikka kyllä onko ihan niinku rupuu paska. Olkaa tyytyväistä, että te ei tarvitse ajattaa tuonne kylälle. Ja voitte vaan niinku kahtaa, kun mä leikkaan nämä kohdat pois. Mutta näköjään ei poliisiakka on, niin joo. Ja leikkaukseen. Munuaisen leikkaukseen nyt. Voi vitsi, sanonko minä. Sanonko mitä mun tiin sanoo. Voi vittu, kun mä saa puhuakaan. Mutta niin, mehtään meni. En tiedä, miksi toi yhtäkkiä topena ruppana heittelemään tuolloin. Nyt mä jään tänne kiinni sitten kaiken lisäksi vielä. Eikä vaan puussa, oho. Niinku matkalla pari kertaa niinku tuo... Tataisen vaikka yhtäkään rekaan tuo perään niinku yhtäkään heittää niinku sen luissuun. Tavallaan yhtäkään niinku perään irtoa. Sitten mun pitää niinku miettiä, että mitä mä tein. Nyt ei sen enää haltuun tota niinku se vaan niinku valuu tuonne mehtää. Eli paskarekka on paskarekka. Vaikka se nyt ei se tuu keteen, mutta tämä on niinku vuosivuodelta mennyt kukaan paskempaan suuntaan tämä. Jos nyt vielä näyttiin, kun tämä peliä päivitettäisiin, niin tämä rekka olisi niinku ihan ajamaton. Täällä voisi ajaa ollenkaan varmaan, jos rattiakaan enää tässä. Hei, täällä on sattunut kolaari. Voi vittu. No niin, ja meikä tulee, mutta päälle en väistä. Siitä vähän
Vähän oppelikuskille niinku uutta tulilasia. Keulaa. Tuli kaljareikkailla tänne tuossa niinku kasassa. En tiedä miten ne tuossa on itse solmu, mutta meikä nyt on ainakin painossa 80 vasta, joo. Niinku näet, että mä en kulekaan tämä roska enää. Tää pitää lasia, ettei tule kimallinen silmää. Ja tuonne alle. Lähtikö lentoon? Ei. Ja tässä kohtaa eikö aina seikellä videoa. Tietenkin se hätähosti ihmettelee, miksi en leikkaa pätkää, mutta mälläkö väliä se nyt on. Nyt mä oon se tupeen mennyt semmossa, että... Tässä kun kaikki pitää sitä niinku se... Ylipäätään se kulttuuri mennyt siitä, että saa kaikki niinku leikata silleen niinku... Ei saa tavallaan olla yhtään tyhjää sille. Ja kaikki mitä tehdään, pitäisi olla niinku tosi semmosia niinku... Tiivistettyjä niinku pätkiä. Mielellään niinku viiteen muuten pitäisi kaikki tiivistää niinku. Muuten niinku porukalla ei yritä mielenkiintoa kahtoa nykyään. Varmaan sitä johtuu, kun on tullut tämä älypuhelin aika on tullut ja sitten niinku... Kaikki just IG-tarjot, mitä voisi niinku tarjot, voi niinku vaan niinku... Vetää kädellä yli ja... Tinderissä voit vetää sivulle, niin se on niinku mennyt semmos malttamattomaksi se touhu. Ja vaan niinku... Nettihomman takia, että sovelluksia on niin paljon tommosia niinku... Missä vaan niinku kaikki aikaa, sitten just TikTokit kaikki, niin vaan niinku kelataan nopeasti vaan läpi niitä pätkiä. Porukka tottuu, että on kaikki niinku tiivistetty. Mutta joo, ruvetaan nukkumaan tässä. Täällä on muuten baari auki, mutta... En tiedä kyllä kannattaako tänne mennä. Laitan tuon fatiikujen palkki vielä täytyy, että mä herrät tässä keskellä päivä, niinku yötä. Ja päivää. Näin. Me kustan lasin läpi. Just on kauppa avannut minuutti sitten. Miettikää ajoitusta muuten. Nyt on muuten kovaa. Onko... On sitä käynyt kaikki, no niin. Terve, terve. Mitä? Joo. Otetaan kaikki nuosta tuosta mainoksia hyvä, myös. En mä... Eikö kuseempa? Sori hei. Sori. Eikö nyt iso mies pysty... Mitä vittu? Tuo tällä enomakkaalla. Hei Teimo. Kato sun kauppaa murtauduttu. Mistä tällä makkaa meikäläisen enomakkaa tuolla sun kylmäkaapissa? Mitä helvettä sä tällä tehnyt? Niinku tässä on se oikeesti tässä niinku nuokkuu tässä nyt kun niinku jotenkin mennyt tuon seinän läpi. Olisiko mennyt pari kiinni, se on jäänyt tähän nukkumaan tavallaan, se on unohdettu, se on niinku haistanut tavallaan. Tästä nämä kaljat, siis se on mennyt tuosta niinku läpi. Mutta ei niinku voi mitään helvettä se tapahtuu oikeesti. Just niinku tämmönen perusmeno tämmöisellä pikku tuppukylällä. Tulet kyläkaappaan, niin tulee niinku... Tukulaispoika tai sukulais niinku miesmakkaa tuolla kylmäkaapissa. Ei saatana. Mutta meillä on se paketti tosissaan täällä. Mitä vittu, miksei oo tässä on se paketti? Sehän Teemo soitti mun, että paketti on tullut. Ah, mä oon ottanutkin äsken, okei. Okay. Eikö mitään, mä kyllä sitä paketista pois ottanut. Miksi se on täällä tälleen? Tuo on niinku outo, että no niin... En varmasti äsken tuosta maksanut sitä kyllä. Tuosta pöydältä enhän maksanut. Ja vaikka maksan, niin pitäisi olla paketissa täällä. Eli nyt on tosissaan en tiedä, niinku, miksi se on tälleen käynyt. Mutta joku varmaan niinku, viisaampi tietää, miten tuohon tilanteeseen on päädytty. Mutta nyt tosissaan otetaan kamat kyytiin ja mennään tuohon yhdelle kaivolle. Otetaan sitä yksi kaivoa 19, kun lähdetään matkalle. Nelläkin oli röökiä, joo. Mutta Teemo oli hyvää päivänjatkoa ja... Koitetaan toinen osa nyt kotiin, se oikeesti se suuttuu tästä tuo sirkka muun muassa, että viestää tai hänet tonne kotiin sitten. Niin nytkin pitäisi ottaa haakaa, pitäisi olla sen tuolla mehtähommissa. Niin se makkaa tuolla kylmäkaapissa. No eipä oo minun vikaa. Näin, menen ite vittuun sitä. Elikkäs.
Mä tällainen kirjekuori piti jättää, mutta mennä se unohtua. Kävi melkein vahinko. Minkä mä heitin sen mainoskirjen lätke? No ei nyt oo totta, mihin ne mainokset nyt meni? Eikö mä ottanut täältä se? Otin, mutta jonnekin, eikö tuohon maahan jää joo. Näitä nyt voisi vaikka tuonne kylälle. Kylälle, kun tuonne saatana niin korjaamalle jakaa näitä, niin siihen kuitenkin pysäyttää varmaan tänään, niin... Olipa, että jakso päättyy siihen, niin... Tuosta jaetaan mainokseen, niin saadaan sitten kaupalle, kun tulee, niin on koko 300 ottamassa rahaa ilmasta meitä. Mutta joo, haistakaa pitkä paska teki sinne. Niin, tässä nyt on yksi kaava, mikä voi tyhjentää nyt saman tien. Olisi jopa tuon toisenkin tyhjentää, mutta sitten alkaa olla painoa liikaa, että mä en liiku vielä... Meillä vähemmän liikkuu, mitä nyt tämä roska. Eikö vaan tuohon lyövä pakkia päälle. Melkein osuu tuohon seinään, ihan niinku nuole, että reunaan. No nyt se kääntyy se. Harha onko kinttuja se? Noin, siinä on ammattilaisia tavallaan pakitettu tuohon nyt. Se on suoraan siinä eikä melkein. Oh. Näin se niinku ammattilainen ajaa sen tähän. No, se on ajaa puoli metriä eteenpäin, mutta no, ei se niin tarkkaan oo. Kuitenkin päivän eka keikka, niin saattaa puoli metriä just heittää tuon. Haloo. Tästäkin 1200 ilmasta kyhnyä saahan tilille. Sitten tuossa mainoksesta saa joku 300 ilmaiseksi siinä ilman käytännössä mitään niinku vaivaa. Niin joo, kyllä tämä nyt tässä niinku hyvälle näyttää tämä homma, että... Sitten kun tulee se Teemon toinen paketti, mikä äsken jätettiin tuo kirje, niin... Meillä on sitten kaikki rahat valmiina. Voidaan niinku ostaa tuo sitten se... Tai voidaan ostaa laittaa koneen vaan kiinni, kasaa ja sitten äkkiä korjaamalle viritykseen TERS. Tuossa kilpailen mainossa ajetaan tuohon. Niin saa joku... Mitä, onko se 20 per tuommoinen bossa, joka on niinku yllättävän paljon. Tietenkin Teemo olettaa, että jos tuo budjetti tuo 120 per laatikko saa palkkaa, niin... Ja pitäisi myyvää niin varmaan 40 sitten per asiakas, että se jää voitolle. Kaikki verot ja kaikki muut kulut on siinä niin saatana isot. No kai tämä aie nyt niin muutenkin kävisi varmaan kaikilla kaupassa siinä, että tarvii mainostaa sitä kaljaa. Ja jotain makkara varmaan nappaa toi aie samalla sitten, kun pitää jotain syödäkin. Mutta annapa nyt ajan rahaa tänne, niin päästään jatkamaan matkaa. Siinä on vaan kultaisempaa kaljaa, vaan se loppuu keskiin. No niin, hei, kiitoksia. Joo. Joo, niin on minäkin. Hyvä. Se on hyvä, niin kuin hyvä elää tässä elämässä, kun saa paskasta rahaa. Mitä kun käyn niinku, hei. Mä kun menen kotiin äkkiä käyn paskalla. Mä annan oikein ison krapulla paskan sinne, niin sitten mä tyhjennän sen kaivon siitä vierestä, niin mä saan rahaa, mietipä sitä. Eipä teikäläinen saa omasta paskasta rahaa. Eikä mä syö vaikka 5 makkarapakettia ja maksaa jonkun 100 sen kaupassa. Niin sitten kun mä annan paskon, niin mä ainakin saan puolet takaisin sitä jätteen muodossa sitten. Aika kova diili, mutta aina puoleen hintaan ruuvat miettikää periaatteessa. Tuo, mutta jos nyt niinku tarkemmin miettii, tosi helvetin hyvä diili tuo, ihan niinku oikeesti eeppinen tuommoinen. Kellä mulla on tämmöstä diiliä, kun paskotte, niin saatte rahaa siitä. Tietenkin se kaivo nyt pitää tyhjentää, se on ehkä se likasi homma siinä, mutta... Tällä 90-luvullakin oli teknologia niin pitkällä jo. Ja oli keksitty jo työhanskat ja kaikki. Ei niinku mennyt omat kädet paskaan sitten. Oli kunnon letku ja hyvät painelaitteet, niin saa imettyä sen suoraan sieltä. Hyvä imukalusto, niin ei tarvii niinku ite ruveta pumppaamaan, niin aika hyvää. Hyvä niinku tämmönen sukulaisetu tavallaan, kun... Mitä enemmän kesällä paskutin, sitä enemmän saat rahaa sitten. Ei sitten yllyttää muita paskomaa. Nyt tässä jaetaan tietenkin Teemulle ilmaiseksi mainoksia, melkein ilmaiseksi. Että sitten ihmiset ostais kaikkia sitten paskus enemmän. Miettikää, mikä niinku ympyrä tässä on. Ja jaetaan nyt tässä huvikseen mainoksia paskakeikalla, että... Joku juoppa ostaa pari makkarapakettia, se enemmän se paskoa sen takia sitten puolkilloa enemmän.
vaikka viikon aikana puoli kiloa enemmän paskoa, niin se on sitten meille etu. Puoli kiloa meitään pois, se on meille pari markkaista rahaa heti. Aika hyvää, miettikää nyt oikeesti tämmöstä diiliä. Mutta joo, palataan, niin kuin jutut paheneen liikaa. Joo, joulupukki, terve taas, ja katsotaanpa nytten sitten. Että kun saadaan se tuossa moottori otettua. Mennäkö se kone näyttää, en vielä yhtään sitä tutkinut enempää. Aha, täällä on se selkupokki ainut mehtää, no. Otetaan vähän. Onneksi ei kuollut muuten. Onneksi ei kuollut. Hitto, että oli lähellä. Otetaanpa nyt tuosta vanteet. Noin, ja että no äkkiä niinku vie nuo, niin mainokset jaetaan tuohon, niin unohon. Nyt tässä saadaan 4. Jaettiin yksi kylälle, niin varmaan saa ainakin 100 rahaa sitten. Se oliko melkein kaljakori. Tekemättä juuri mitään. Tässä on unelmien kesätyö jollekin nuorelle. Aina kun käyttää vaikka kaupalla niin, tai jossain kalareissulla, niin aina jäätte muutaman mainoksen tuonne laatikkoon, niin saatte hyvät rahat. No niin päivää. Tuohon vaan viskattaan kaikki, niin saadaan tuo moottori. Eli mission pack edistyy. Tavoite oli saada yli 2000 markan vanteet tänne, että saadaan moottori otettua tuosta. Ja jos et tiedä mikä mission pack oli, se pitää nyt semmosia sääntöjä, tehtäviä, mitä pitää suorittaa sitten. Ja nyt tuo moottori, onko se voi sapata milloin vaan, mutta se on sääntö, että pitää nämä viekä ne vanteet tänne. Ei nyt. Nyt on meidän moottori tämä sitten. Se puuttuu hihna ainakin. Eikä on tuossa hihna. Pakasarjahan menee vaihtoon. Sitten tuo haasarit ja tuo filteri lähtee, että se on ylhäältä pois. Kone näyttää ihan ok. Kai se on kunnossa muuten. Tulpat kaikki paikallaan. Ai mitä vittu! Se tuolle heittää. No niin, nyt näytti muuten pahalle tuo. Okei. Elää panna kaasua noin paljon, kun tulee kauhea kuoppa tuon pihalle. Tule ulos, ota lapio. Ja tee miehen työ. Ei se kaasuttaminen auta yhtään, mitä loppuu kota pensatasolla leikkaa kone kiinni. Ja mitä me sitten tehdään oikeesti? Niin. Yritetäänpä nyt kääntää tämä tästä. Ui, nyt ota jalkakaasuta, hyvää. Ei se tajua mitä toi juo. Nohuhu, ja sitten työn, että älä aja meikäläiselle paskarekkaa. Onko sä menossa kaupalle vai mihin sä oot menossa nyt? Laita vaihepaille, ei tarvi huudattaa vapaalla noin pahasti. Tuota kytki haisee täällä pihalle. No niin, mene. Autetta, mene. Noin, sinne se lähtee. Tai sitten ei lähe. Jo melkein päälle, mitä se tuolla tallissa nyt tekee? Ei helvetti tätä touhua. Menekö tohon pukille vielä, hei? Laitetaan aja ilmaan tuosta. Siihen ajat, hyvä. Siihen aja. Juu. Okei. Okay. Niin mä koskin tuohon, niin se niinku lenti tuolle katon kautta ympäri. Ei jumalauta. Noi. Ei! Se kääntyi näitte, kun se vältiin keskisormeen ja se lenti takaisin. Sormeen, meidän keskisormi heitti tuon auton ympäri. Mä oon hyvä mainosta Fiatin tulee niinku painolle ainakin. Tää on kyllä kestävä, niinku tuo kevyt tämmönen supustainen auto. Naapurijorma näyttää keskisormeita ja auton päin, niin auto lentää ympäri. Joo. Mutta ei mulla muuta tänne, niin tuo touhu niin pitkälle, että pakko laittaa vehkeet seis. Se on, kiitoksia ja hei. Ai, että...